No miten menee? Mitä sä täällä teet? Onks hyvä nyt? Oot sä täyttänyt sen reiän sun sielussasi? Vai vieläkö sä kaipaat lisää? Kuule, jos sulla on jotain mun juttua vastaan, niin mikset sä oot käyttänyt sun niin sanottuja voimias estämään mua? Mähän sanoin, se ei vaan mene niin. Ai niin, unohdin. Sä oot huijari. Joten lähdepäs nosteleen nyt. Miksi? Soimaako omatunto? Muistuu mieleen rikotut lupaukset? Se millainen olit ennen. Kuules nyt, vedä toi sun karvaturpa rullalle. Mun omatunto on puhdas. Mä en oo tehnyt mitään laitonta. Mulla on oikeus ja mä aion myös isontaa ja tehdä rullapuista lisää tarviksi. Eikä mikään mua siinä estä. Se oli siinä. Viho viimeinen. Ehkä se estää sua.